Hoven lite. Hoven då. Den är alltid istär. Ja. Mulla jo ääntä. Hienne. Mutta tänään on tiistai ja kello on 6:10. Mä en oo hetkeä taas vlogannut. Ylläri-pylläri. Sunnuntaina meillä on... meillä. No mulla ja Fallulla on meillä. No periaatteessa asutaan melkein täällä kaikki molemmat. Tai ei nyt silleen koko ajan, mutta hänellä on avain ja... Niin. Niin, ehkä me molemmat asutaan molemmissa kämpissä. Mutta anyways, meillä oli siis Valun veli täällä. Ja pelattiin Mario Partia, tehtiin pizzaa, hengailtiin, puhuttiin, naurettiin. Oli tosi kiva. Mä olin kanssa silloin laittaa kynnet. Nää on aivan ihanat. Mä oon niin tyytyväinen. Ja jotenkin niin ihana taas olla kynsillä, kun mä tykkään. Mut joo. Eilen oli töitä. Meni oikein kivasti. Meillä oli hieman härdelli, kun piti saada kaikki äitienpäivän jutut tehtyä, koska tänään alkoi lakko. Eli me ollaan ensi tiistaihin asti lakossa. Mähän on muutenkin vapaa keskiviikkosin ja nyt mä oon myöskin poissa, tai olisin muutenkin ollut poissa siis torstai ja perjantai, koska me lähdetään sinne Saksaan. Niin ei periaatteessa vaikuta mun elämään kauheasti tää lakko, mutta toivon mukaan vaikuttaa positiivisesti sitten jälkeen. Niin kuin tälle, jos miettii. Mut joo, tänään on siis tiistai, kello on vaihtia yli 6. Ja minä, kummallinen ihminen, tilasin, tai siis joo, varasin sokeroinnin kello 8 aamulla tuonne Töölöön, johonkin mä löysin sen Timman kautta ja se on nyt hyvältä paikalta, niin mä menin sinne. Ja näin! Eli hulluna ihmisenä meidän sokerointiin heti aamulla. Katsotaan miten tää menee. Näin vapaa päivänä. Mutta joo. Joo, että tälle. Mä otan syödä kuvat, koska muuten olisi vähän sääli. Mutta joo, nyt mä alan syömään tätä mun ampalaa tässä. Vettä, teetä, piirtelöä, vitamiinit plus allergialääke. Ja katon naakin vlogin. Jee! Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Toivon mukaan ihan hyvä. Hello. Voin sanoa, että kello 8 aamulla on ihan jees mennä sokerointiin. Ainakin herää. Mut oli tosi... Meinaa sanoa mukava kokemus, mutta siis suht kiva kokemus kuitenkin, vaikka eihän se ikinä kiva ole vetää niitä korvoja sieltä, mutta... Mutta silti ihan hyvä. Joten ei mitään hätää ja oli tosi tosi... Nyt mä oon vähän pakkaillut. Tuolla on laukku. Ja saan vähän järjesteltyä, että mitä hittoa sitä ottaa mukaan, kun mä lähden siis huomenna Valulua. Kun sitten aikaisin torstai-aamuna lähdetään sinne lentokentälle, niin ajattelin, että on hyvä pakkaa valmiiksi ja laitoin kaikki ihonhoitotuotteet semmoisiin pieniin purkkeihin, ettei niinku ole mitään ongelmaa siinä. Tai ettei tarvitse miettiä, että onko nyt liian tarpeeksi pieniä purkkeja ja näin edespäin. Niin sen onnistuin. Meikit pitäisi vielä pakkaa. Ehkä meikkaa, mä en tiedä. Mutta niin. Tämä alkaa olla suht valmista. Lähden vielä tässä kohta. Lähden tapaan Valluun ja lähdetään. Joo, hyvä vlogaa, kun akku loppu kamerasta. Mutta anyway, olin sanomassa, että... mitä mä olin sanomassa? Niin mitäs mä olin sanomassa? Niin, että mä lähden Valun porukoille kohta. Koska... Siellä on joku, en mä tiedä.
palaveri ish tää matkaa varten, niin käydään siellä nopeasti tämän hetken sinun pakkaa loppuun. Mahdollisesti, toivon mukaan, en ole ihan varma, että onnistuuko, mutta toivon mukaan siivoilen vähän ja näin. Mut joo, et semmonen päivä tänään. Katsotaan, tunko vloggailee vai kuvailee vai mitä menee. En lupaa mitään, mutta ainakin tulee kuvia, toivon mukaan. Instassa voi ainakin katsoa ja sit mä luulen, että mä kans lisään tähän vlogiin kuvia noista. Katsotaan. Mutta katsotaan, miten menee. Mutta joo. Voisi lähteä kyllä. Voisi lähteä liikkua, kun valo on kuitenkin kohta sitten niinku mestoillaan. Vitsi, nää on tummat nää kuumat vieläkin. Vaikka ei olisi niin pahat, kuin mitä mä ajattelin, että niin on. Ei oo pahat. I can like. Ja mä tykkään näistä kynsistä. Kattokaa, they're so pretty. Mä tykkään. Oh, tunnen itseni itsekseni, kun mulla on kynnet. Niin tuntuu kivalta. Mutta joo, nyt mä lopetan tämän höpöttelun ja alan liikkumaan. Hello ja hyvää keskiviikkoa. Kuten huomaatte, niin mun hiukset on saanut uutta väriä. Mä tiedän. Näin ehkä näkyy paremmin. Siis kattokaa näitä. Mä oon siis obsessed. Siis tää on niin kaunis. Mä oon siis niin tyytyväinen. Siis näyttää aivan siis järkyttävän ihanalta. Ja mä oon niin tyytyväinen, että kiitos Salon Robertina ja Petru. Joo. Että kävin tänään siellä fiksamassa hiukset, mitkä on siis kuten sanoin, aivan järkyttävän ihanat. Siis mä en kestä, mä vaan tuijotan itteeni, kuten ehkä huomaatte. Nyt keleepaa kyllä. Joo. Mutta se ei ollut mun pointti. Tai siis oli osa pointti. Joo, mä oon pakannut. Mulla on kamat laukussa. Mä toivon, että ne ei paina liikaa. Mulla ei ole mitään hajua, että painaako se koko laukku siis liikaa. Tää mukaan ei. Nyt mun kulmatkin näyttää aika hyvältä tässä valossa. Joo, mut anyways. Mulla ei mitään hajuu, että painaako se liikaa, mutta toivotaan, että ei. Mä sain sen täytettyä silleen vaan puoliksi, että vallun puku mahtuu sinne. Niin ajateltiin, että heitään se sinne kans. Että niin, et sen ei tarvi laittaa sitä mihinkään reppuun. Ja näin! Mä voin kans laittaa kuvat tähän näistä hiuksista, jos haluatte nää. Että miltä nää näyttää silleen takaankin päin, mut siis apua. Joo, anyways, mun lähtee vissiin ajatus laukkaamaan ihan eri suuntiin, kun mä tuijotan näitä hiuksia. Mut joo. Huomenna on lähtö tuonne Saksaan ja kuten mä sanoin jossain vaiheessa ainakin, niin ollaan lähdössä sinne ja mä oon pakannut, lähden vallulle tänään. Mä oon siivonnut vähän, äiti tulee mikä se sanoo, siis kastele kukat. Ja kasvit täällä, kun mä oon poissa niin pitkään. Joo. Mutta mulla on tosi hyvä fiilis. Mä odotan tosi tosi paljon tätä lentoa ja kaikkea. Ja kyllä samalla jännittää tosi paljon, koska kuitenkin ei ole lentänyt pitkään aikaan. Ja kun ei ikinä tiedä, että mitä voi tapahtua ja kaikkea voi tapahtua. Ja mitä jos jotain menee väärin tai jotain tapahtuu, minkä ei pitäisi tapahtua, ja en mä tiedä. Mutta mä uskon, että menee kaikki hyvin. Päästään sinne Saksaan. Ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu. Vitsi nää hiukset. Siis mä en kestä. Mä en vaan kestä. Aivan ihanat.
Ai että. Ai että. Mutta joo, nyt mä laitan varmaan loput kamat kasaan ja kohta lähden. Jännä. Tai siis ihan just 12. Mä oon kotona taas, kuten huomaatte. Tai se on vaan, mä oon laittanut kuvia tätä ennen, että miten tuolla Saksassa meni. Ja voin jutella siitä hetken päästä lisää. Mun pitää vaan lataa oikeesti toi kamera, että mä saan puhua sillä, enkä vaan tällä puhelimella. Mutta halusin kuitenkin aloittaa maanantai-aamu, aamupäivä. Anyways, päivä. Ja mä oon kotona taas ja mä ehkä puhuin tästä, että mä haluan pätkäpaastota. Tai kokeilla pätkäpaastoilua tässä reissun jälkeen. Hui. Tässä reissun jälkeen. Ja koska nyt on reissun jälkeen, niin joo, katsotaan. Mä oon nyt ollut, siis mä lopetin eilen syömisen joskus 90 maissa ja kello on 12. Ja mulla on Jatsion appi käytössä ja mä käytän sitä siis silleen, että sillä on se timeri, jolla mä sitten, mitä mä sitten seuraan. En ehkä, katsotaan vähän mitä menee. Mä mietin, että mä teen sen 16 ja 8 jutun, mutta katsotaan. Mä voin muuttaa sitä ja mä voin heittää niitä aikoja ja mä voin välillä lopettaa ja mä voin... Katsotaan, miten tää menee. Mutta koska kello on melkein 12, kun mun appi siis sanoo, että mun pitää syödä 12, niin se tarkoittaa, että mulla on ruoka-aika ihan just. Ja, eli tossa on pirtele, jossa on mansikoita ja... Ai menttusuklaa, petelijauhetta ja niin, PDM ja teetä, jossa on siis vihreät ja sitten on vitamiini tuolla. Vau, wow, mikä kuvaustaito, mutta joo, anyways. Niin mä alan syömään mun ekaa ruokaa tänään, mikä tuntuu ihan hullulta, koska mä oon niin tottunut siihen, että mä syön aikaisin aamulla, mutta nyt mä en ole syönyt aikaisin aamulla. Eka päivä tuntui ihan fine. Ei mitään sen enempää. Joten katsotaan, miten tää päivä menee. Luultavasti ihan fine. Mutta joo, nyt mä aloin katsoa YouTube-videoa ja se on mua. Tai siis päivästä. Eikö loudesta? Eikö niin? Niin, you know what I mean. Joo, anyways. Kyllä. Noni, hello. Taas kerran. Kello on nyt 16.04. Mä oon ihan just lähdössä tapaa kavereita tonne kaupungille. Meikkasin, laitoin vaatteet. The usual, käytän mun uusia korviksia, jotka mä ostin tai tilasin hetki sitten ja sain ne. Nää ei oo kauhean lapsiystävälliset korvikset, kun niissä lukee on fuck. Mutta mun ei tarvitse käyttää niitä päiväkodissa, joten should be fine, should be fine. Tällä hetkellä mun on tosi hyvä fiilis. Kaikesta paastoamisesta ja kaikesta. Mä oon syönyt ihan fine. Vielä on pari tuntia, kun saan syödä. Mä luulen, että mä teen silleen, että mä syön viimeisen kerran 7.
Koska sit se niinku 16 tuntia on silleen, että mä syön 11 ja 12, niin mä luulen, että se olisi niinku paras ehkä mahdollisesti. Mutta katsotaan, miten tää päivä menee. Mutta joo. Mä laitan kamat kasaan ja lähden varmaan ihan just. Itse mitä kivaa nähdä taas kavereita ja jutella ja kaikkea. Niin siitä tulee tosi kiva, kun ei olla hetkeen taas nähty ja sitten varmaan ihmiset haluaa kuulla sitä matkasta. Ehkä. Mahdollisesti. En tiedä. Mut joo, mä puhun siitä matkasta sitten myöhemmin taas, koska mä en nyt ehdi taas jutella siitä. Mutta näin tää menee, näin tää menee. Hello. Meillä on nyt keskiviikko aamu. Vielä hetken ainakin. Kello on siis 10:30 kohta, tai 10:20. Ja mä istun tällä koneen ääressä ja mietin, että mitä mä tänään periaatteessa tekisin. Tyhjensin ton tiskikoneen, joka on ollut siis puhtaat täynnä jo hetken. Tässä on ollut tää matka, mikä oli. Niin vaikutti tosi paljon siihen, että tää vaan jotenkin räjähti koko kämppä. Ja mä toivon, että mä tänään saisin vähän fiksattua, siivottua, tehtyä kaikkea ihanaa, mikä olisi tosi kies. Mut katsotaan, miten tää menee. Mutta näytän, kävin kanssa suihkussa, kuten ehkä huomaatte mun hiuksista, ne on märät. Mä odotan, että mä saan syyä. Mainitsin siitä, että pätkäpaastoilen ton reissun jälkeen hetken vähän. Katon fiilistä, että mikä on. Mä olen vielä puhunut sitä reissusta. Puhutaanpa reissusta. Reissu meni tosi tosi kivasti. Siis lähdettiin silloin torstaina. Ja vau. Siis se, että pääsee lentokentälle oli ihanaa. Se, että pääsee lentokoneeseen oli ihanaa. Siellä ei muuten ollut maskipakkoa, eikä myöskään. Se, mikä yllätti meidät, oli totta kai se, että Saksan päässä ei katsottu mitään papereita, ei niinku mitään. Me tultiin lentokentältä ulos ja oltiin vaan silleen, että mitä ihmettä, että miksi ei kukaan katsonut mitään. Kun oltiin kuitenkin hankittu ne, tai mä olin sairastanut ja loput oli sitten jotkut toista hankkinut ne. Niin näin, että se vähän yllätti, mutta silleen hyvällä, koska oli ihan kiva, ettei tarvinnut sitä hankkia niitä. Tai siis niin, mutta ehkä turhauttavaa just jos oli hankkinut ne, niin maksanut niistä, niin se on vähän harmi. Mutta joo, häät oli aivan mahtavat, oli ihana nähdä Saksaa. Vähän jännä oli kuulla sitä saksan kieltä, koska siis mä en ymmärrä sanaakaan, tai siis ymmärrän sanoja, koska sehän on tosi lähellä ruotsia, tai silleen, että sukulaiskieli, niin mä ymmärsin aina jotain sanoja, mutta tosi vähän. Oli kans ihana käydä syömässä kanssa heti kun tultiin lentokentältä. Aivan mahtavaa ruokaa, tosi tosi hyvää, tosi ihania ihmisiä ja näin. Oli tosi tosi mukavaa. Häät, siis top level, aivan mahtavat. Kaikki oli tosi nätteinä. Pari olivat aivan ihanat. Tosi mukavat tyypit ja oli tosi mukava tutustua heihinkin. Ja nähdä vähän enemmän just Vallun sukua. Joo, oli isot häät. Oli yli 100 henkilöä paikalla ja oli open bar, niin tuli ehkä vähän juotua. Eikä niin vähänkään. Mutta ei se mitään. Oli tosi hauskaa, tanssittiin läpi yön ja lähdettiin sitten taksilla hotellille. Hotellihuone oli ihan mahtava. Olette varmaan nähnyt kuvia. Toivon mukaan voi tähänkin kuvan, niin näette. Niin oli tosi ihanaa. Sekin, että sä olet hotellihuoneessa ja hotellissa ja aamupalaa ja tiedättekö, kaikki tämmönen, niin oli siis ihana. Saatiin kanssa käydä vähän sightseeingille siis Bielefeldissä. Niin käytiin siellä kattelemassa ja portaita saatiin kävellä, kun oli semmoset kaksi nähtävyyttä, mitkä sitten pystyi
kävelemään ylös portaita ja vau, sattuu vieläkin jalkoihin. Joo. Että silleen, oli tosi tosi mukavaa ja oli tosi tosi kivaa ja harmittaa olla tää takaisin, koska tää on niin harmaata ja syksystä, vaikka on kevät. Kun siellä oli silleen kuitenkin 20 plus astetta ja niin aurinkoa periaatteessa koko ajan, niin... Mut joo, enemmän matkoja kaikille ja mäkin haluan matkustaa kyllä enemmän ja toivotaan, että se on mahdollista vielä. Mut joo, ei siitä sitten sen enempää. Nyt mennään takaisin normiarkeen. Ja on alkanut, koska silleen tuntuu vähän ankeelta nyt, kun ei ole enää hotellissa ja kaikkea tämmöistä. Mutta ihan hauskaa olla taas. Ja taas töissä myöskin. Eilen oli eka päivä tuon lakon jälkeen. Niissäkin meni tosi kivasti ja kaikki oli kyllä tosi onnellisia siitä, että me oltiin takaisin töissä ja näin. Totta kai. Joo. Ja tänään on vapaapäivä. Eilen oli myöskin treenit. Meni oikein kivasti. Oli vähän raskasta, mutta silti tosi hyvä. Ja teki hyvää ja oli kivaa ja näin. Tiistaita on hyvät, kun on treenit. Niin. Mitäs muuta mä voisin kertoa? Mulla on 1,5 tuntia, niin mä saan syyä. Pätkävaasto. Going strong. Mä näin unta viime yönä, että mä katkasin paaston sellainen karpuraa liian aikaisin, mikä oli tosi jännä. En ole ennen semmoisia unia nähnyt. Ja mä oon mennyt tosi aikaisin nukkumaan myöskin viime päivinä, mikä on kanssa ollut tosi hyvä. En tiedä, vaikuttaako se pätkäpaastoaminen vai mikä vaikuttaa siihen, mutta on ollut tosi kiva mennä siihen 10 maissa nukkumaan. Mutta katsotaan, että miten tämä jatkuu, että onko tämä nyt semmoinen jäävä asia vai mikä ja miten mä muokkaan tätä paastoa ja miten kaikkea, mutta saatte kuitenkin kuulla siinäkin asioista, mutta joo, en tiedä. Tänään on lähdössä vallulle ja kiva saada nähdä sitä taas, kun jotenkin tottu siihen, että yksi on siinä vieressä koko ajan, niin on ollut vähän jännä olla taas yksin kotona. Mutta näin. Joo. Joo. Mutta katsotaan, mitä tästä kaikesta tulee. Hello. Tänään on lauantai. Ja mun vlogaaminen on tosi huonoa tällä hetkellä. Mun pitää ottaa niinku ryhtiliike, että ensi maanantaina alan taas vlogaa ihan kunnolla. Mun pitäis kans ottaa ryhtiliike siinä, että mä editoin videoita, koska mä en oo taas laittanut ulos mitään, siis mä en tiedä kuinka kauan. Ja mulla ei oo mitään hajua, että mitä mä teen nää vlogit, koska näitä klippejä on niin randomisti jotenkin eri ajoilta ja eri viikolta ja kaikki viikot ei olisi täysiä, niin mä en tiedä. Ja sen sijaan, että mä tekisin editoisin vlogeja tai kuvaisin edes yhtään mitään, niin mä aloitin uuden projektin. Mä näin Pinterestissä tämmösen vähän samantyyllisen. Joo, mut se ei ollut siis avaimen perä. Ja mä sain idean, että hei, mä haluan testaa tää tämmöstä. Niin, joo, mä tiedän. Mä en kertonut oikeesti, että minkälainen tosta tulee, mutta saatte sinne nähdä lopputuloksen. Mutta sen sijaan, että mä blogeisin ja editoisin, niin mä alan tekemään käsitöitä. Mikä ei sinänsä ole huono asia. Mä oon kanssa siivonnut. Keitto on nätin näköinen. Ihan kiva. Jee. Mulla on kaapit auki, mutta se nyt on ihan normaalia. Siivoin muutenkin. Täällä pesin 2 koneellista pyykkiä. Varmaan laitan vielä yhden tänään pyörimään. Jossain vaiheessa, kello on nyt 3:50. Mutta jos muuten syödä varmaan jo välipalaa tässä välissä, mutta anyways. Vallu tulee tänään tänne. Tänään on siis Euroviisu-finaali ja me ajateltiin katsoa se kello 22. Jännää on se, että mun nukkumaanmenoaika on kello 22. Tai nykyään ollut tosi hyvin silleen, että mä oon käynyt nukkumaan kello 10, joten katsotaan, miten tää Euroviisu-ilta onnistuu, kun
Varmaan on aika väsynyt, mutta ehkä mä selviän, ehkä. Mulla vähän sanoi, että sä haluaisi kans saunaan, niin mä luulen, että mä käydään saunassa. Myöskin ja näin, joten en tiedä missä vaiheessa hän tulee tänne, mutta se selviää varmaan kohta. Mut joo, mun pätkävaastoilu on mennyt tosi hyvin, vieläkin. Eihän sitä nyt montaa päivää ole tässä mennyt. Mä vieläkin näen unia tosi paljon enemmän kuin ennen, mikä on vieläkin tosi jännä. Joo. Kaikki menee tosi hyvin tällä hetkellä ja mulla on hyvä fiilis kaikesta ja silleen, niin... joo. En mä tiedä. Elämä on hyvää tällä hetkellä. Joo. Mutta mä ehkä nyt laitan joku vlogin pyörimään. Joo, jatkan mun juttuja ja odotan, että Vallulta tulee viesti. Ja sit maanantaina alkaa taas kunnon vlogi, putki, jo homma, juttu, en mä tiedä, joku tämmönen. En tiedä. Mutta joo, näin tehdään. Joo.